Ja virallista tietoa meillä ei tarkasti ole, mutta nyt kannattaa seurata, mitenkä kuorma-autolla liikutaan. Tässä on ollut pitkä tie, kun tätä kuorma-autoa on rakennettu ja tuloksia on sitten lopulta saatu. Ja ihan maailmanluokan tulosta. Eli kuljettaja Mika Salonen, Duramax, Max Dura. Ja nyt sitten laitetaan dieseliä peliin. Nelivetokuorma-auto, sliksit joka nurkassa. Rahtarin ammattia voisi joskus miettiä, kun tällaisia autoja olisi liikenteessä. Ja luulisin, että auton ennätys tähän mennessä 10.0. Toivotaan, että sinne 9 puolelle nyt sitten Mika Salonen tuosta pätkäisee. Elikkä saimme tietoa, että jos se 9 aika sieltä nyt sitten saataisiin, niin tämän koko luokan dieseleistä ilmeisesti maailman nopein. Nyt kannattaa seurata, miten kuorma-auto liikkuu. Ja aika 9.897, 220 kilometriä tunnissa. Todella mahtava suoritus. Mika Salonen ja tiimi siellä, erittäin suuret onnittelut täältä kuuluttamosta, mahtavaa työtä.